Moi! Siitä onkin vähän aikaa kun on tullut tämmönen unboxing video viimeksi. Katoin tosta Facebookista, niin viimeksi tota noin niin, niin melkein kolme viikkoa sitten on edellinen video, että se on tämä kesä on tämmöistä aikaa, että tota noin, niin tulee oltua paljon ulkona ja muissa harrastuksissa, niin ei kerkeä näitä vilmihommia tekemään. Ei vaan, puhun ihan paska. Totta kai niin kuin kesälläkin katsotaan paljon filmejä, halutaan hankkia ihan vitusti lisää filmejä, mutta niin kuin nyt ei vaan ole ollut mitään niin semmoisia järkeviä hankintoja, niin en oo tehnyt video, mutta nyt, nyt sattu näin onnekkaasti käymään, että tota noin, niin melkein samaan aikaan tuli kolme, kolme uutta pakettia, tota noin, tai Tämä yksi tuli eilen jo, mutta mä nyt tänään mä kaikki sai haettua. Että, tota noin, niin, sen pidemmittä puheitta. Aletaan availemaan. Selvä. Nyt on paketit avattu ja sitten käydään itse asiaan. Eli käymään läpi, mitä täällä on tällä kertaa hommat. Oi, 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 oi. Nyt tärppäs meinaa. Nyt on hyvä leffa. Te Supernaturals. Kyllä. Oi vitsi, tää on hieno kasetti. Mä muistan tota noin niin, Mä oon kuollanut tätä joskus kiluna tuolla videovuokraamossa mä en yhtäkkiä muista vuokrattiinko me ikinä tätä, mutta niin ihmettelisin, jos ei oltaisi vuokrattu. Siinä se on nykyään yllättävän harvinaiseksi muodostunut kasetti, mutta niin, multa löytyy tääkin versio, tää tämmönen pahvikantinen viiden tähden videovalio julkaisu. Eli nyt, kyllähän tää nyt hieno pitää vuokrakasetti nyt sitten on ja paljon tyylikkäämpi hyllyssä. Nämähän on varmaan samasta masterista otettu, eli suomalainen kasetti on valitettavasti leikattu. Mutta tota, ei se menoa haittaa. trash elokuva Tässä oli Star Trekistä Nisele Nichols. Taisi olla, ellei väärin muista, kyllä. Levar Burtonkin on siis Next Generationista, kyllä. Täällä on kaikki Star Trekin tyypit. 85, eli, eli silloin ei ollut vielä Next Generationia edes kuvattu. Mutta niinku huippuleffa. Jees. Sitten, mitä sitten? Jaha, Charles Bronson, särkyneen sydämen sola. Saakeli, tässäkin on sama tarina. Tätä on tullut katsottua videovuokraamossa, että oi oi kun on jännän näköinen. Siis mietin, Ronson ro, roikkuu tosta niinku junan tosta niinku, tuolta Juna, juna jostain katolta ja siellä on niinku hirveä pudotus alas lumiseen rotkoon. Tästä ehkä varmaan tämä Trash-videon seuraava filmikin sai vähän niinku vaikutteita tämmönen luminen westerni, ja missä siinä mennään junallakin joo. Jumalauta, särkyneen sydämen huva oh, Tota siis, joo, DVDkin löytyy ja siis kyseessähän on huippuleffa. Niin kuin Bronsonin mun mielestä aika aliarvostettu tämmöinen länkkäri. Siinä oli joku tyyppi, mikä siellä junassa murhaa ja Bronson on vähän niinku sellainen salapoliisina yrittää selittää, että kukahan se Who done it? No, jatkuu. Ja sitten Tornado 2. Tornado 2, kyllä. Joo, ja luonnollisesti hyllystähän ennestään löytyi Tornado 1. Kattokaa tästä. Tornado 1 ja Tornado 2, niinku siis ihan sama kansikuva. Siis, ei kun hetkinen, helikopteri on erilaista. Jumalauta, mutta siis tää kommando on ainakin ihan samanlainen. Mutta niinku, siis come on, niinku, hei, Väh, vähän niinku, tota noin, niin kuin vois, voisi niinku, satsata uudenlaiseen designiin ehkä kuitenkin, kun tehdään niinku, leffan jatkoosa. Mutta niinku, joo, tämä on varmasti niinku, Suome, Suomen tota noin, niin markkinoille, valittu, niin kun, nyt, varmaan niin on monta vaihtoehtoa ollut, että miten ne on tähän pistänyt, eikä ole tiennyt, että joo, tämä on joskus tämä ykkönenkin julkaistu, niin pistetään tämä, tämä on ihan vitun siisti. No no, mutta en, tätä mä en ole muistaakseni ikinä nähnyt, en ainakaan muista, voi olla, että joskus on. Aivan salettiin, niin kuin siis elokuva, siitä ei pääse mihinkään. Tää oli ainakin hyvä ja tässä oli, siis Tornado 1:ssä on legendaarinen tää takakansi, se kuuluu näin. Purkaus heti ensi minuuteella, sellaisella intensiivisyydellä, että ruuti pistää sieraimissa ja kirvelee silmissä. On kuumaa kosteaa veristä. Paikka on Vietnam, juuri ennen kuin USA vetäytyy likaisesta ja hävitystä sodasta. Kersantti Salmacio pysyy lojaalina vainoharhaiselle kapteenilleen, kunnes menetykset yltävät 60 prosentin. No joo, you get the picture, mutta niinku siis. Tää on, tää Transworldin äijä on ollut kyllä hyvä kirjoittaa niinku todella kiihkeitä takakansia. Siinä on selvästi kirjailijan vika. Mutta joo, hei, ei jaaritella. Mennään eteenpäin. Oi, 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 oi. Vain yksi voi voittaja. ei vain yksi voittaja. Joo, hei, ei vitsi, mun täytyy taas. Tää Rage. Conrad Nichols. Eiks tässäkin oli Conrad Nichols? Ei oo. Ainakaan kannen mukaan. Mutta anyway, tää on... Rushi jatkoosa Rage. Ja luonnollisesti Codename Rush löytyy myös hyllystä. Oi oi, mutta siis tämä oli mulle ihan uutisia, että tää Rage on julkaistu Suomessa. Niin, kun siis mä en tiennyt sitä aikaisemmin, kunnes tuli vastaan huutonetissä vain yksi voittaja, Rage. Geritin julkaisu, hieno punaiset kannet. Tämä on varmaan melko, melko se harvinainen, koska mä en oo aikaisemmin nähnyt missään myynnissä. Ja siis niinku aivan salettiin. Siis tää russikin on niinku sika hyvä post-holocaust. Öö, Mad Max ripoff. Mutta niinku siis tää on varmasti samaa laatua. Tää menee niinku heti niinku tänne katsomislistan kärkeen. Heti Tornado 2 kanssa. Okei voi vittu. Siis mulla on katsomislistalla vaikka niinku... Varmaan, varmaan yli sata filmiä. Mä en tiedä, miten mä ikinä... Siis niinku mun täytyy jäädä oikeasti johonkin eläkkeelle tai jotain, että mä pystyn ikinä katsomaan. No mutta niinku, joo. Hei, Code name Rush ja Rage. Vain yksi voittaja. Sitten vielä oli yksi tässä paketissa. Amerikan Ninja 2. Amerikan Ninja 2. Michael Dudikoff ja tota, Steve James. Kovaa kannon tuotantoa, mikä ei varmaankaan tarvi niin sen kummempia esittelyjä. Mutta niin kuin, hei, mä en nyt jaksa hakea hyllystä, mutta niin kuin, siis voitte luottaa mun sanaan, että kaikki muutkin Amerikan Ninja... Sarjan osat löytyy kyllä multa hyllystä. Paitsi okei, okay, puhu heti paska. Vitosta ei jo. Mutta kaikki nämä leikatut Showtime ja Euroopan vision julkaisut kyllä löytyy hyllystä. Ja tietysti löytyy myös niin 88 Filmsin upea blu ray presentaatio näistä mestariteoksista. Tämä tota kakkonen. Tää, nää, nää rakentaa näitä superninjoja siellä, tämä tiedemies tää, ja joo, ihan perus Amerikan ninja huttua kyllä. Että, siis ehdottomasti suositeltava toimintaelokuva. Ja just tämmönen mikä niinku varmasti kaikkia pikkunassikoita videovuokraamassa on viehättänyt tämmöinen kansi. Siinä on ninja ja tämmöiset terä, terähommat ja vielä pienessäkin kuvassa vähän ninjoja. Ja, ja ymmärtääkseni leikattu, leikattu, vaikka kuinka vitusti. Näistä sitten jo, joskus palataan videobutcherissa. No mutta siinä, siinä oli se paketti ja sitten mennään tähän Raision paketti Tässä oli kolme kovaa tuotantoa. Joseph of the Dragon. Eli siis niin kuin, todella low budget tämmöistä Hong Kong Actionia. Ja tämän, mikä video communication julkaisu. Mulla on joskus ollut tää ja siis tää oli semmonen justiin niin kuin, todella haukuteltava elokuva. Mutta niinku onhan tää hieno kansi, kattokaa nyt. Siinä niinku on tämmönen stilli elokuvasta ja sitten Jaws of the Dragon. Ei mitään muuta. Hei, tässä on karate. Turpa kiinni, leffa, pistä nauha sisään ja kattele. Siinä on vittu, vittu lohikärmeen kita saatana siitä sitten katsoa. Niin, mutta pakkohan tää nyt oli uudestaan hommata. Koska siinä paketissa tuli jotain muutakin. Ja nyt puhutaan, nyt puhutaan, nyt puhutaan arvokkaasta kasetista. Ja tää ei ollut kyllä halpa, mutta kui hieno tää on. Beast Must Die, eli brittituotanto, onko tämä peräti hammeri, en tiedä, mutta Peter Cushing siinä ainakin on, ja mä oon joskus nähnyt tämän brittiläisenä importtina, kaverilla oli se, ja sitten tota noin, niin siinä oli hienosti tehty sitten, niin kuin tota, kun lopussa saa katsoa, ja sitten siellä on aikaa arvata, että kukas tässä leffassa on se murhaaja, se oli niin kuin mun mielestä jotenkin kauhean hauska idea, että niin kuin oikein niin kuin leffaa kysytään, vähän niin kuin tämmöinen seurapeli. Mutta niin kuin siis todella harvinainen. Eldorado-video on kyllä nykyään niin kuin todella harvinaista herkkua, että niin lähes järjestään kaikki, kaikki, niiden julkaisut on kyllä niin kuin hyvin, hyvin harvinaita ja arvokkaita. Ja tämä on sieltä, sieltä niin kuin ehkä parhaimmasta päästä. Kiitos. Ja sitten oli taas paskakarateet. Kung fu soturi. Mulla on tääkin ollut joskus niin kun siis, kuten te voitte ehkä päätellä, tämä paketti oli siinä, niin siis tää on ollut se main itemi täällä ja sitten otettiin päälle vähän tämmöistä käppä kung ja, ja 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 mitäs mä nyt tästä sanoisin, siis just tämmösiä, että niin kun, hyvä, että niinku pysyy hereillä, kun nämä pistää pyöriä, Et en mä tiedä, eh, onhan nyt, no siis, kato nyt, kung soturi. Kui hieno kansi, siis niinku tämä, muistaakseni tämä leffa sijoittuu niin tuonne 1800-luvun Hongkongin Kiinaan, niin miksi on tommonen, siis moderni Hongkongin skyline on tuolla, en mä tiedä, mutta niin hei oikeasti sillä ei ole mitään väliä, koska niinku, hyvä chanssi on, että mä en tule ikinä kattoon, tota. ja jos mä tuun, niin ne saa olla todella ylsää. Mutta ei näitä sitten leffoja sen takia hamstrata, että niitä katteltaisiin vaan niinku sen takia, että ne on hienoja, vai mitä, jee. Yeah. Ja vielä viimeinen paketti sitten. Katotaan tää vielä nopsaa läpi. Tää menee aika pitkäksi videoksi kyllä. Oi, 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 oi. William Friedkinin To Live and die in L.A. Siis Saamari Soikoon. tähän on 80-luvun niin kuin yksi, yksi parhaimmista tämmöistä L.A. Neonoir. Vai miksi se sanotaan elokuvista, että niin kuin todella hyvä. William Pete Peterseni pääosissa ja Bill Friedkinin ohjaa. Ja todella kovauttainen toiminta-elokuva. Ja Vestron Video Internationalin julkaisu, eli, eli, eli nämä on aika harvinaisia. Mä en tiedä, tää on vissiin kanssa tuttuun Vestron tyyliin leikattu. Ja, ja tota, näin. Löytyy luonnollisesti blu rayna hyllystä ja näin, mutta niinku siis toi justi, että oha, tää, kyllä hieluta näyttää hyllyssä. Ja toi vielä suomalainen nimi, Elää ja kuolla L.A. Toimii. Onko tämä K16 tai Ei K18, taisi on leffoissakin sen verran. No, mutta kuitenkin varmasti leikattu. En nyt ole muista kattoneen öö, tätä videoa varten, että oliko vai ei, mutta niin luottaa, pitää luottaa siihen, että on. Ja sitten, jamespöntti, ei vittu jamespöntti oikeasti. Ja siis niin kuin mä en nyt halua toistaa itteeni, mutta siis tääkin ja mulla joskus oli hyllyssä ja itse asiassa se oli mun kellarissa Hervanassa kun mä asuin. Siis joku, joku sikahintti pölli sieltä kaksi laatikkoa mun leffoja ja siinä oli monta hyvää aarretta ja tää nyt oli yksi niistä, mutta tää en väitä millään tasolla, että tää on niinku hyvä aarre. Mutta niinku siis, voi vittu, pakkohan nää nyt uudestaan sitten hommat. Ja siis toi nimi on niin vitun pöntti. James Eli siis nyt kysymyksessä on tämmöinen niinku italialainen James Bond kopio elokuva, vai oliko tämä espanjalainen? No, anyways, Marian videojulkaisu ja, ja Bruno Gorbuccio, ohjaaja. Oh, mä en nyt millään muista, mitä mieltä mä tästä leffasta on. Siis niinku se sekin niin just kertoo siitä, että varmasti vitun tylsä. Joo. Ja vielä loppuun voisin sanoa, että Commander. Onks tää niinku tämmönen niinku, Kommando-klooni. Näyttäisi vähän siltä. Siinä on kaikki alan elementit heti kannessa Piirretty äijä konepistolin kanssa, helikopteri, räjähdys. Tässä on periaatteessa kaksi helikopteria, joten niinku siis tässä on maksimoitu kyllä niinku kannen viihdyttävyysarvo niinku, siis niinku huippuunsa. Kattokaa nyt. Pau, po, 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 po. Siinä sitä on. Commander, mutta niin showtime julkaisu, mikähän tää valmistusmaa on, en tiedä, näin ikinä nämä kannet sano, mutta niin kuin mä epäilen, että tässä on taas joku italialainen, italialainen teos kyseessä. Todella niin tuossa on toi jäi. Pakko olla italialainen leff. Joo, odotan taas tätäkin todella, todella innolla. Siinä, siinä oli nämä tämänkertaiset ja hei, tähän loppuun mä haluan vielä mainostaa tässä, että siis nyt ö, ensi viikolla niin Cinemadrome... Ö, elokuvatapahtuma mitä mäkin olen mukana järkkäämässä niin elokuvateatteri Sinolassa ei Sinolassa kuin niagarassa, niin tota noin, niin siellä niin esitetään ensi torstaina eli 4.8. yllätyselokuva ja sitten ensi perjantaina 5.8. 2016 esitetään Dolemite ja Raw Force niin tota, käykää katsoa www www.cinemadrome.com ja tulkaa messiin ihmeessä, niin nyt on taas tulossa huippua matskua. Ja ei mitään, nähdään siellä, nähdään leffoissa, moro!